Ja hello, hello! Sitä ollaan taas Sapan videoblogin äärellä. Se on taas tiistai ja aika laittaa uutta jaksoa eetteristä ulos. Mun nimi on Mikko ja tänään me käsitellään videoblogissa jalkapallon harrastuspaikkoja Pieksämäellä. Käydään katsomassa tuossa noi keskeisimmät kentät, mitä meillä tässä keskustan läheisyydessä on. Käytännössä jokaisen koulunkin pihalta löytyy jonkunnäköinen hiekkakenttä ja vähän tuota jalkapallomaalin kehikkoa ainakin, jonne pääsee potkimaan, mutta me käydään katsomassa tänään tuosta hiekan päässä hiekkakenttää. Sitten mennään tuonne kisakontioon, missä ollaan päästy jo nurmelle treenaamaan, ja sitten katsotaan myös keskuskenttä, missä jamassa se on, niin minkälaiset puitteet meidän lajin harrastukseen sieltä löytyy. Edustuksen osalta saatiin myös tuossa jo tuo voittosarake näyttämään plussaa. Viime viikon tiistaina voitettiin tuota PK37 ressujengi tuolla Iisalmessa. Onko se 3-5? No anyway, Iisalmen joukkue kuitenkin. Sieltä tuli hyvä 2-0 voitto ja nyt on sitten pää auki sen suhteen ja voidaan jatkaa voittojen tiellä sitten tulevaisuudessa. Kotiavaus meille tulee olemaan 30. päivä toukokuuta, eli me ollaan tässä tämmönen pitkä vierasrundi menossa ja se pelataan tuossa keskuskentällä, joten sinne sitten kaikki sankoin joukon paikalle. Mutta tässä vaiheessa mennään kuitenkin katsomaan toi meidän kenttätilanne ja aloitellaan tosiaan tuosta hiekan päälle. Tosiaan taustalla oleva hiekanpään kenttä on nyt toistaiseksi vetänyt viimeiset treeninsä tälle keväälle. Täällähän on tosiaan harjoiteltu jo ties kuinka pitkän aikaa ja kenttä on rakennettu jo todella kauan aikaa sitten. Itsellä ei ole tarkkaa tietoa milloin täällä ollaan ruvettu jalkapalloa pelaamaan. Mutta nyt ollaan päästy jo kisakontien nurmelle. Kesäaikana tähän on tarkoitus siis tulla uusi jalkapallonurmi. Ja todennäköisesti saadaan ne tuota rakenteille tässä ihan hyvissä käydään sitten nurmirakentelua kattelemassa kanssa ihan tuossa omaa vlogijakson tiimoilta, kunhan se saadaan tähän alkuun. Tämä on ollut tosiaan erittäin hyvässä käytössä ja aktiivisessa käytössä Sapalla. Se mikä tässä on ollut positiivista, niin tämä kenttä on kuivanut tosi äkkiä aina keväällä, kun siitä ollaan lumet aurottu pois, että se on ollut kyllä, siihen ollaan suht aikaisin päästy. Mutta sitten kun ajattelee varsinkin edustusjoukkueenkin kannalta asiaa, niin muut joukkueet harjoittelee tuota tekonurmilla omissa kaupungeissa, jossa pelataan pääasiassa myös sitten matsit, niin se ei taas palvele oikein hirveästi meitä sapalaisia, jotka vedetään täällä hiekan päässä sitten treenejä pitkin kevättä ja pitäisi sitten pystyä taistelemaan tasavahvasti tuota tekonurmilla treenanneita joukkueita vastaan. Mutta tosiaan tähänkin asiaan on tulossa parannusta, joten eiköhän tämä kenttätilannekin tästä sitten iloksi ala muuttua. Ja nyt varsinkin, kun päästään sitten oikeasti jalkapallon pariin tuonne nurmikentälle. Sitten mennään seuraavaksi katsomaan kisakontiota. Siellä taitaa ollakin meillä jo jotakin treenijoukkoita, joten katsotaan seuraavaksi, miltä siellä näyttää. Ollaan täällä kontiopuistossa kisakontion nurmikentällä. Siellä taustalla edustusjoukkue on ensimmäisellä treeneillä nurmella. Viettävät tuommoisia pelitreenejä sen kunniaksi. Tämä on tosissaan hyvinkin aktiivisessa käytössä näin kesäaikaan tämä kenttä. Oikeastaan junnu ja harrastajoukkueet on täällä ainakin arkisin, niin
hyvinkin pitkälti joka ilta vallottaneet kenttää käyttöön. Ja tää on tietysti aina kesästä riippuen pikkusen vaihtelevassa kunnossa. Viime kesänä esimerkiksi oli melko hyvässä kunnossa kenttä läpi kesään. Se on vaan aina vähän, että mitenkä sattuu vettä tänne satelemaan. Ja on täällä jonkunnäköinen kastelujärjestelmä kanssa, mutta se taitaa olla aika pitkälti hartiavoimin kastelua, sadettimien siirtelyä sitten. Yhdellä sadettimella tätä kenttää vissiin kastellaan ja se on aika raskasta hommaa näin niin kuin touhuta. Mutta tosissaan tämä kenttä on ollut todella hyvässä kunnossa ja nyt näyttää siltä, että kun ensi viikolla vielä työntää lämpöaaltoon, niin tämä vielä tästä paranee huomattavasti ja pääsee juniorit ja edustusjoukkueen ja muutkin harjoittelemaan sitten tähän kentälle. No niin, nyt ollaan tosiaan täällä Pieksämäen jalkapalloilijoiden kehdossa. Suoranainen pyhiinvaelluspaikka meille futismiehille ja naisillekin, miksi ei. Eli täällä keskuskentällä vielä ei olla päästy tänne harjoittelemaan. Nurmi on vielä siinä jamassa, että kasvukausi on vähän kesken ja joka paikasta ei ole vielä nurmi päässyt läpi puskemaan ja odotellaan sitä, että kenttä alkaa voimistua ja ei ole ensimmäisten treenien jälkeen ihan hirveänä perunapeltona. Täällä tosiaan kesällä edustusjoukkue harjoittelee, pelaa pelinsä. Täällä harjoittelee myös naisjalkapallojoukkue. Jalkapallokoulu pidetään täällä. Mielestäni myös joku junnuryhmä on treenaamassa keskuskentällä kesällä. Eli tämäkin on jalkapalloilijoiden käytössä todella paljon. Täällä on tosiaan hienot katetut katsomot. Nurmi itsessään tässä oli varsinkin viime kesänä erinomaisessa kunnossa. Täällä on kunnon kastelujärjestelmät ja kenttämiehet pitää kentästä tosissaan hyvää huolta, että vaikka on kuuma, niin se ei kuiva. Ja tietysti jos sataa hirveästi vettä, niin iäkäs kenttä, niin se ei välttämättä ime enää ihan niin hyvin vettä kuin uusi nurmi tai juuri sala-ajitettu nurmi, mutta meidän käyttöön kyllä toimii vielä aivan erinomaisesti tämä kenttä. Täällä on tosissaan edustusjoukkueen ottelutapahtumat ja toivotaan, että ihmiset löytää tuonne katsomoon Sankon joukkueen paikalle silloin 30. päivä perjantaina, kun tätä meillä ensimmäinen kotiottelu täällä on ja saataisiin sinne hyvää tunnelma päälle matsiin ja tosissaan juniorijoukkueet pitää kanttiin ja tuossa otteluiden aikana ja muut, että kisamakkaraa saa syödäkseen ja nauttia laadukkaasta nelosen jalkapallosta täällä. Toivottavasti ihmiset löytää sitten harrastuspaikoille ja lähtee tulemaan jalkapallon pari ja saadaan yhä enemmän jalkapalloa nostettua paikkakunnalla. Ja ainakaan harjoitusolosuhteista se ei jää kiinni enää tämän kesän jälkeen, varsinkin kun saadaan toi tekonurmi tänne Pieksämäelle.